Väylä numero 16 edessä. Päästään taas pamauttamaan Raiverilla oikein kunnolla, koska on sen verran leveä väylä kyseessä. Kun ruvetaan katselemaan tuonne eteenpäin, niin siellä ei näe oikeastaan mitään muuta kuin vasemmalla tuommoinen väyläbunkkeri ja sen jälkeen greeni vähän nostettuna tuolla ylempänä nyppylän päällä. Täältä kun lähdetään tähtäämään, niin ei muuta kuin räjäyttää menemään greeniä kohti, niin pitäisi päätyä ihan hyvälle paikalle. Väylän numero 16 lähestymislyönti seuraavana edessä. Tästä kun katsotaan tuonne greenille päin, niin on aika nostettu tuo greeni tuosta. Etureuna laskee tosi paljon alaspäin. Eli katsotaan, pitää huoli siitä, että päästään kunnolla sinne perille asti. Sitten kun katsoo vähän tuonne greeniä oikealle päin, niin ei välttämättä näe kokonaan greenin pintaa. Eli tuonne bunkkerin taakse kun mennään, niin se on vähän tuolla ylempänä, mutta siellä on tosi paljon tilaa kanssa. Pitää vaan huolen, että lyö tarpeeksi pitkälle sinne eteenpäin.